Eilen tuli vähän kuormaa lisää. Siinä on manuaali Altezza, etuveto 1.5 BB, kakkoskoppainen Mark X, 200-koppainen Crowni, 370 GTS kyllä, VR Limited Legacy. Siinä on sitten hybridi Crowni ja Aristo. Tuossa puolen päivän aikaa tulee sitten nämä lisää autoja ja meillä on toi sisätilakin ihan täynnä. Käydään kurkkaan, että mitä kaikkea siellä on. Turboautomaatti Chaseri tuli siitä, 1.5 etuveto BB, siinä on manuaalis väpätty Aristo, STI Foresteri, Toyota Alphardi, Nissan Elgrandi, sit siinä on Imppua, GS430, se on jo myyty, ja sit on neliveto BB, ja tästäkin on kaupat väännetty jo. Ja tässä pesuhallipuolella meillä on tämmönen Legacy. Näiden paris onkin sit tekemistä, pyörittämistä on ihan sika paljon, mä koitan saada tässä aamulla paljon aikaiseksi. Päivällä tuleekin sit jo uusi kuorma, ja siellä on joku 15 autoa vielä, mitkä tulee, että nyt kiirettä kyllä pitää. Tänään Benkku menee sitten päiväkodin jälkeen tonne mun porukoille, niin mä varmaan jään työpäivän jälkeen tekemään näitä autoja, että saadaan nää sitten eteenpäin ensi viikon huollopuolelle. Aloitan nyt päivän sillä, että mä otin eilen kuvat tosta Chaserista ja sit tosta manuaalisvävätystä Aristosta. Mä esken ne tonne netin puolelle. Aristo en vielä julkaise, mutta Chaserin julkaisen. Et siitä mukaan, mitä ne tosta pesusta tulee, niin koitan ottaa kaikki kuvat ja lisätä nettiin, että pysyy sitten itekin ajan tasalla. Että saa semmoisen hyvän tatsin näihin, miten nää etenee. Ei siinä, hommi pari. Lisätään kuvia. Sinne sit latautuu ja tosiaan isken netin puolelle. Menee kyllä huollon puolelle vielä autoja leimalle, mut ilmoitus on sitten julki ja on valmistumassa myyntiin. Melkoinen päivä vaihteeksi. Tänään tuli 10 autoa lisää, 5 autoa vielä hangossa. Pyörittämistä on ollut ihan jäätävästi ja kello on tällä hetkellä 7 illalla. Ja vielä painan hommia ja menee varmaan ihan yömyöhään ja aamulla taas takaisin. Toi Mark X, siitä mä taputtelin äsken kaupat. Tää kakkoskoppari varmaan Suomen ainoa. Asiakas tuli Turusta ja väännettiin kaupat ja... Vai Tampereelta? Turku vai Tampere? Kumpi se nyt oli? Anyway, siitä väännettiin ja valmistellaan toi asiakkaalle valmiiksi ja yritetään viikon päästä saada auto valmiiksi, että se olisi peltikilpien välissä. Ihan jäätävä hieno, mä fiilaan. Katsotaan myöhemmin, kun mä eksyn tonne ulos, että mitä keesiä sieltä tuli. Niitä ei ole tällä hetkellä sisällä. Paitsi toi punainen kyllä, 370 GT, niin tää tuli tänään. Mä hyppään noiden autojen kimppuun ja rupean valmistelemaan niitä huoltoon vaille ja siinä se ilta menee, palataan. Tää työpäivä on ihan hyvä kruunaa, et lähtee Chaserilla kotiin. Mä nappaan tän Chaserin tosta ajoon ja testaan samalla, et onks kaikki kondiksessa. Kello vajaa 11 ja vois päivä lopettaa tähän. 5 herätys. Mä menen nyt kotiin päin. Aamulla herätys, että mä tuun taas tänne jatkaa hommia ja 11 sit aukee ove. Silleen, että aamulla saa sitten rauhassa tehtyä noita autoja ja sitten asiakkaat myöhemmin. Saa nähdä, miten vilkas päivä huomenna on, kun on näin paljon kiesee tullut tontille. Jengiä voi kiinnostaa ja tällään, niin saa nähdä. Mä lyön tosta nyt kamat nippuun ja lähden liikkuu. Kevyt 15 tunnin työpäivä. Ai, ei malta kyllä ottaa omaa. On mukava kyllä ottaa tämmöisellä vähän tuntumaa ja fiilistellä alkuun. Pakko kyllä sanoa, että heti eka kilometri aikana on jo semmonen fiilis, että ei hitsi, tää on niinku meikäläisen auto. Voin kuvitella, minkälainen fiilis se on sitten, kun mulla on se oma auto siinä ja se on vielä manuaalina. Jotenkin tässä on semmonen kotonen fiilis, vaikkei kauheasti jos siis Chaserilla ajanut, mutta en tiedä, jotenkin on semmonen tunne vaan. En ollutkaan ihan 5 aikaa duunipaikalla. Herätys oli kello 5, kello on nyt tällä hetkellä vajaa 6. Herättiin Inkan kanssa samaan aikaan, Inka menee töihin ja mennään samaa matkaa sitten Vantaalle päin. Ja nyt työhommia pari, tai siis eka ajetaan töihin. Ui. No niin, melkoinen päivä on ollut tänään, kello 6:30 illalla siis. Ja tänään meni 3 autoa kaupaksi.
ja luovutin yhden auton. Valkoinen Altezza Gita meni asiakkaalle, sitten meni musta Aristo, mikä ei ole vielä myyntiin asti tullut, vaan se tuli tossa eilen vai toissapäivänä. Penee päivisin ihan sekasi. Sitten toi hybridi Crowni, se myytiin asiakkaalle ja sitten meni se Lexus LS460, mikä oli jo vähän pidemmän aikaa. Kolme autoa meni tänään ja sitten yhden luovutus. Inka ja Benkku tuli tänne ja nyt me lähdetään himaa päin ja tilataan himaa ruokaa ja sit voisikin pitää jotain leffailtaa ja mennä nukkuu. Tultiin just kotosalle ja tuossa katoin äsken kartasta, niin pitäisi olla kohtapuoli sahka tuossa pihalla. Ikkunakin ottanut osumaan. Ei saatana. Tosiaan toi eilinen päivä sunnuntai oli nyt vapaa päivä ja sanotaan, että ei tullut tehty mitään sen ihmeempää niinku kameran ääressä eikä duuni, että tuli otettu oikeesti nyt semmonen vapaa päivä, että jaksaa taas tän viikon painaa. Tänään alkaa näiden autojen pyörittely taas ja noi autot, mitkä tosi etukäteen on ostettu, niin valmistellaan ne loppuun, viedään huollopuolelle ja huollokoitte leimalle ja sitä rataa. Ja katsotaan mitä tää päivä tuo tullessaan. No niin, siitä meni tää Crowni tänään kaupaks. Elikkä GRS 204. Ja sit meni tossa aikaisemmin tommonen VR Limited Legacy sedani kultasilla vanteella, mikä tossa aikaisemmin näkynyt. Ja tosiaan tää päivä aika lailla pulkassa nyt himaan päin. Heitin Benkun äsken tohon päiväkotiin ja lähden ajelen työpaikalle päin. Ensi viikon torstaina pitäisi tulla se Crowni tohon Hangon satamaan ja siitä sitten jokunen päivä, että se olisi meillä sitten toimipisteellä. Eli nyt pari viikon sisään pitäisi tulla se Crowni ja sit sitä pääsee laittelee alkuun. Oma chaseri, mikä tulee, se tulee tossa tän kuun aikana pitäisi tulla, ainakin arvioitu aika. Totta kai voi olla, että se on sit kans pari viikkoa myöhässä siitä suunnitellusta ajasta. Mä nyt eilen Jimmy's Garagen kautta tilasin siihen jo ensimmäisiä osia. Vähän päivittää tuota sisätilaa. En vielä paljasta, että mitä sieltä tulee. Muutamat osat lähti eilen tulee. Saa nähdä, että tuleeks tänään jo paketti. Yhdet osat, niissä on sitten pidempi toimitusaika, niin se saattaa mennä sitten jopa ensi kuun loppupuolelle. Mut saa nähdä sitten, että kauan niissä menee ja tosiaan saat heittää arvauksia, että mitä osia sieltä on tulossa. Sanotaan, ehitäänkö me tällä videolla ottaa mitään unboxausta vai mennäänkö ensi videolle sitten. Tai pientä päivitystä ja miltä sitten ajan kanssa sitä laittelee. Eilen Karot myi sen chaserin, se millä mä tossa ajelin kans, niin se meni kaupaksi aika äkkiä. Ite myin eilen 370 Skyllen GT:n ja meille tulee Evo 7 semmonen japskituonti vaihdossa. Törkeen makea peli kyllä, että kannattaa olla kuulolla, jos kiinnostaa. Video on ollut nyt vähän tämmöstä höpisemistä työasioista ja tälleen, että toivottavasti jengi ei kyllästynyt siihen, mutta projektit tällä hetkellä vähän seisoo ja on tulossa, mutta niiden kanssa tulee kyllä tekemistä sitten, kun ne saapuu ja previs tosiaan jatkuu heti, kun mä saan tätä nykytilannetta noiden autojen kanssa, mitä meillä duunissa, saadaan vähän sitä ajantasalle, kun niitä nyt tuli niin paljon samaan aikaa, niin joutuu keskittyä niihin, eikä pysty keskittyä siihen omaan nyt, tai aika ei vaan riitä. Niin tuun kyllä sen parissa vielä tekee heti, kun saa vähän ajantasalle noita hommia. Eilen se tuli tommonen valkoinen Kaldina meille tähän tontille ja sitten tämmönen Toyota Wiz. Katsotaas vähän lähemmin. Semmonen. Tän 370 myin eilen ja Daihatsu Move tuli tossa eilen kans ja tämmönen Subaru Exiga. Tästä Evosta Mayhemi tekikin koeajovideon. Ja ensi videolla tulee sitten Centurysta koeajovideo. Käykää tsekkaa, jos ette ole vielä käynyt kattoa. Napataas heti aamukahvit. Se sit kahvijuomisesta, en mä ehtinytkään edes kameraa ottaa käteen, kun päivä oli jo ohi. Mä oon nyt taas kotona. En mä tiedä, tylsä video taas tulee, mutta ensi video on varmasti parempaa settiä luvassa. Moi! Kuka se siitä? Tai sä vaan menet suoraan autoon. Okei, okay, no, menet vaan. Tää on mukava tää vastaanottaa aina kun tulee himaa, niin kaveri juoksee aina vaan suoraan autoon. Tai siis, kiinnostunut vaan autosta. Saat hetken aikaa olla siinä isikä ja katso postin. Joo.
Ei oo pakettia nyt, pelkkiä mainoksia. Ehkäpä sitten huomenna tulis ja kävis sitten hakee. Mutta ne tulee sitten varmaan ensi videolle. Tää video rupes aika lailla olemaan pulkassa ja toivottavasti ensi videolle saadaan jotain kivempaa matskua aikaiseksi. Mut mä kiitän kun jaksit katsoa tänkin videon ja me palataan taas ensi videolla. Sötelterä, moro! Moikka!